Heipä hei arvoisa videon katsoja. Joo, aiheeseen. Mulla ei oikeastaan ole sellaista selkeää aihetta. Mulla on niin monta asiaa, mitkä pyörii mielessä. Voitais taas jatkaa siitä, että voitais jatkaa, mitä mulle kuuluu ihan aluksi. Koska nyt on tullut tämmösiä viime hetken muutoksia jonkin verran, mutta vieläkään tää niin kun elämä ei ole ihan vielä siellä, mihin se on menossa. Eli siis siihen, että mä oon tuolla Jokioisten kunnalla vakituisena ja mulla on päättötodistus siitä. Tai eihän se kai ole päättötodistus, eikö se nyt sit ole joku tutkinnon suorittanut todistus, joku vastaava. Niin semmoinen kädessä, mutta nyt mä sain sen viime viikolla lopulta tehtyä. Koko tämän koulun, 3-vuotisen opiskelun. Se on nyt sitten opiskeltu ja opittu ilmeisesti. Työpaikallahan mä vaan olen ollut ja etänä tehnyt töitä tai tehtäviä näyttöpuoleisesti. Mun ei ole hirveästi tarvinnut opiskella, että jostain syystä mulla melko paljon on tietoa. Mä olen pystynyt vastaamaan suoraan niihin kokeisiin tai näyttöihin sitten. Ei ole tarvinnut sitä opiskeluvaihetta juurikaan käydä. Ilmeisesti tässä jotain tietoa on jäänyt sitten yli 40-vuotiaan elämässä päähän. Näillä mentiin. Mä olin kai siellä koulurakennuksessa tasan 2 kertaa. Silloin kun me tehtiin se opiskelusopimus ja sitten silloin kun meillä oli joku palaveri, mä en oikein muista enää mitä se palaveri itse asiassa koski, mutta se oli tässä välissä joku semmoinen välipalaveri. Ja sitten on ollut näitä, että kun tavallaan semmoinen oma ope, niin tulee sitten sinne työpaikalle välillä nimenomaan lähinnä arvioimaan mun näyttöjä ja sillä tavalla. Niin sen verran mä oon ollut kouluhenkilökunnan kanssa tekemisissä. Ja sitten tietenkin tämän oma open kanssa, niin ollaan sitten Teamsissa puhuttu näitä, että opiskeluun liittyen. Mutta tosiaan joo, se on nyt käsitelty, se on plakkarissa, todistus on matkalla. Se sanoo, että mun voi mennä joku, tai siihen voi mennä joku pari viikkoa. Ja sitten hän tuo sen todistuksen mulle ihan henkkohtaiset. Eli silloinkaan ei tarvi mennä sinne koulupaikalle, mikä on aika huvittavaa. Mutta kai tää nykyään näin sit käy. Mun meni vähän yli toi. Mä aloitin 21. Ja mä sain sen loppuun 24 vuonna. Tätähän nyt on mennyt viikko, kaksi. Paljon sitä nyt on mennyt? Kai tätä on mennyt viikon verran. Sitä vuotta. Mut no, se vähän ylitty, että ilmeisesti jo nämä lomatkin oli sitten, kun ne on niin pitkiä kuitenkin, että periaatteessa jengi sielläkin alkoi palautua sitten töihin tämän viikon lopulla, torstai-perjantai. Niin, siinä on se syy ollut. Viikkohan tätä on mennyt tietenkin sitten jo tätä vuotta. Ja maanantaina sielläkin, niin kuin meilläkin peruskoulussa, niin alkaa sitten täysi tohina taas. Sieltä tulee opiskelijat ja oppilaat paikalle. Mutta tosiaan joo, nyt mä olen sitten tietojen käsittelyn perustutkinnon suorittanut. Kuulostaa melko vähäiseltä, mutta siis tähän kuuluu fysiikkaa, matematiikkaa, tähän kuuluu liikuntaa, tähän kuuluu vähän kaikenlaista tämmöistä niin kuin vastuullista jotain. Se oli ihan hullua puppua, sitä mä en kestänyt kyllä yhtään, mutta taisin saada siitäkin, jos en nyt ihan 4, niin olisinko 3 saanut siitä. Täytyy sitten katsoa niitä, kun se tosiaan tulee se todistuskoura. Mutta joo, se on nyt sitten hoidettu tosiaan ja tietotekniikkaahan siinä nyt oli se, ne pakolliset osuudet ja sitten mä otin siihen vielä jonkun verkkojen käsittelyn tai jotain tietoliikenneverkkojen käsittelyn mukaan ja tämän tällaisen näin. Siinä oli jotain tällaista
tällaista niin kuin, valinnoista, mitkä tavallaan on pakollisia. Et, niin kuin, ne on parempi olla suoritettuna. Näin mulle jotenkin sitä joskus mainostettiin. Ja mä otin sieltä sitten sen, niin kuin, mikä mulla oli jo tavallaan plakkarissa. Et mä tein senkin niin kuin, näyttönä, niin kuin, siinä ei mennyt paria tuntia pidempään. Mut sitten on monissa näissä muissa just tällaisissa, niin kuin, mitkä on pakko, niin kuin ne fysiikat ja kemiat, matematiikka kesti hyvinkin pitkään. Ja sitten tuli niin, kuin niin hassu aikaa, että aina kun ne halusi niitä näyttöjä, niin sitten mulla oli jotain, niin kuin, mulla oli kädet täynnä töitä. Mä en vaan niin kuin, kerennyt tekemään. Ja näissä, kun sä, vaikka sä oot oppisopimuksella, niin kyllä se niin kuin ainakin mun osalta menee sillä tavalla, että kyllä se työpaikka ja se työ on se numero ykkönen prioriteeteissa. Että se opiskelu tavallaan niin kuin, tosiaankin menti aika pitkälle mun ehdoille. Mä en nyt halua mitään elitistä siitä kuulostaa tässä, mutta niin kuin, koulu tuli aika hyvin siinä vastaan, että mä sain niin kuin, ne aikataulut aika hyvinkin itse päättää. Et vaikka sieltä aina välillä tuli sitä, niin kuin, että missä ne viipyy, ettei anne vauhtia nyt. Mutta tota, kyllä ne sitten tuli tehtyä joka tapauksessa. Sitten kuitenkin, mutta tosiaan ei ihan samassa rytmissä aina kuin muut tavallaan sen kurssin samaan aikaan suorittaneiden kanssa. Et niin kuin, no, se oli ehkä sinänsä helppoa, että sitten saattoi olla opettajallekin vähän helpompi kausi silloin niiden näyttöjen pläräämisessä, kun minä olin saanut ne valmiiksi, niin se ei sitten ehkä ollut niin työlästä niin kuin sit sillekään henkilökunnalle, että okei, se Janne heitti ne nyt, niin mä katson ne nyt seuraavan tunnin välitunnilla tai jotain vastaavaa. Niin kuin, eihän niissä koskaan kauan mennyt, kun ne oli tehneet sen tarkastuksen. Ja mä tein ne oikeastaan niin kuin mahdollisimman lyhyen kaavan mukaan. Et jossain mä innostuin ja sitten siellä niin kuin paukkuu niitä vitosia. Et mä innostuin jossain asioissa. Niin kuin, no sitten just tämä tietoverkkojen lähituki, kaikki tällaiset näin, niin mitä siellä kysyttiin tai mitä piti antaa niin kuin siihen näyttöön, niin kyllähän se sitten lähti niin kuin vähän välillä lapasestakin, että mä niin kuin innostuin sitten vaan. Se oli vähän kuin blogikirjoitusta olisi tehnyt, niin siinä mielessä, että ei, mä en oikein osannut rajoittaa itseäni, ellei sitten ollut niin kuin ihan jo pakko, että nyt alkaa mennä älyttömäksi. Jossain hommassa mun meni jopa sillä tavalla, että mä rupesin itse niin kuin vähän skaalaamaan sitä hommaa, että ei, tämä nyt voi olla mitään niin kuin 10 sivusta juttua siitä, kun on kysytty 3 kysymystä. Että se oli pakko tehdä sillä lailla, mutta silloin kun se on mielenkiintoista, että mulla on aina ollut toi, että kun opiskelu tai mikä tahansa sun työtehtävä on äärimmäisen mielenkiintoinen, niin sit mä teen sen niin kuin yli hyvin. Et se on vaan se, mikä niin kuin, se on se kiinnostus, se ei vie niin kuin niin pitkälle. Et siitä saa niin kuin, sä et oikeastaan enää ajattele silloin, että sä teet töitä tai koulutehtävää, vaan sä teet sitä, mitä sä tykkäät tehdä. Se on siistiä. Joo, siis muistaakseni siellä on aika paljon vitosia, että mä täytyy kai olla melko ylpeä. Että vai onko se nelosia, kun mä en edes muista, mutta aina sanottiin sitä, niin kuin, että on parasta tullut taulukkoa ja muuta, mutta niin vitosia, nelosia. Tääkin on just se, että kun mä en ole tuohon koulumaailmaan, tai siis opiskelumaailmaan niin kuin juurikaan silleen perehtynyt, ja se ei ole koskaan ollut tuossa hollilla silleen, että mä olisin kerennyt kiinnostua siitä niin kuin yleisellä tasolla. Mä esimerkiksi tietäisin noinkin, niin kuin, mä sanon koko ajan vitosta, mutta eikö se ole vitonen vai onko se niin kuin nelonen vai? Se menee jotenkin sille ihan hassusti ne numerot tuolla korkeimmissa asteissa, mutta jos mä sanon vitonen, niin mä tarkoitan sitä parasta. Joo, enkä mä nyt yritä tässä lesota, vaikka niin, toisaalta miksei, onhan se hyvä niin kuin myöntää se, että jotain osaa. Ei kai siinä mitään väärää ole, vai? Se vaan kuulostaa itsestäni niin hölmöltä niin kuin heittää sellaista niin kuin mä olen hyvä. Niin kuin, en mä ole tottunut semmoiseen koskaan. Ja mä oon melko semmoinen humble, nöyrä näissä asioissa, niin ei se oma kehu oikein toimi. Mä oon vanhanaikainen suomalainen ihminen, niin näin.
Kai tuosta ylpeä pitää olla, että mä oon nyt saanut tommosen plakkarin, mikä on niinku koko mun elämäni jäänyt vaivaan vähän niinku, että mä en oo mitään tota noin niin koulutusta tähän hommaan hankkinut kuin muuta kuin ne sitten, mitkä on tullut jotenkin toisten työpaikoista, että on ollut pakko suorittaa jotain sertifikaatteja tai sitten joku sertifikaatti on tullut vaan hollille muuten niin kuin harrastuksen kautta, niin se on sitten ihan eri juttu, mutta niin kuin tämmöistä niin kuin yleispätevyyskoulutusta niin mulla ei niin kuin ole koskaan ollut. Mutta se ei ole kyllä ollut mulle mikään niin kuin ongelma esimerkiksi työn saannin suhteen ja näin poispäin, että niin kuin ei mulla oikein missään työpaikassa, missä mä oon ollut, on ne lyhyitä tai vähän pidempiä, niin ei mut ole kysytty mitään niin kuin koulutussuhdetta mihinkään. Niin onko mulla ollut joku, onko mulla joku alla joku koulutus. Tai siis kyllä sitä on kyllä, täytyy sanoa, että jotta kai sitä on kysytty, mutta niin kuin se ei ole ollut koskaan, tai mun ei annettu ymmärtää, että se on joku rajoite ollut sit siinä, että onko mut hyväksytty vai eikö hyväksytty. Ja useimmiten mut on hyväksytty. Ja niin kuin silloin kun mä oon tommoseen niin kuin työpaikkaan mennyt, mikä on tätä mun alaa, niin se ei ole ollut ongelma. Se on vaan ollut se, että ne firmat, mitkä on hyväksynyt, ne ei ole hirveän kauan kyllä toiminnassa ollut, että joku muu firma on syönyt ne tai sitten se on mennyt konkkaan siinä, että tota, ne palkkas muuta. No ei, vaan sitten siinä on niin kuin kaiken maailman muuta semmoista realiteettia tullut sitten yrityksellä vastaan, että ei ole pystynytkään jatkamaan. Ja sitten tietenkin pitää muistaa se startup-rällätys, mitä silloin oli aikoinaan, niin siellä ei tosiaankaan, siellä ei, jos osasit verkkosivut tehdä, niin sun oli hommia kyllä, mutta sä et välillä tiennytkään, missä sä teet sitä työtä, niin se on toinen juttu. Ja taskurahahan sitä siellä tehtiin, että en mä tiedä, ei mun verokortti ole siellä koskaan pyörinyt, että se oli semmoista touhua. Joo, niin kuin kyllä mä oon niinku tää niinku open source maailma ja sellainen asenne niinku muutenkin tietotekniikka on ollut mulla niinku, että tieto kuuluu kansalle ja että tota niin, että se on kyllä kiva jos siitä maksetaan jotain, mutta tota ei sit ole pakko maksaa, että niinku kaikki ne mun mitä mä oon noihin open source-projekteihin osallistunut, varsinkin siihen kääntämiseen, mistä tiedätte, niin tota, se on ollut niinku sellaista, että jos siitä jotain rahaa joskus saa, niin se ei ole kuitenkaan se pääasia ollut. Et se on vaan se, että ihmiset saa mielenkiintoisia laajennuksia selaimiinsa ja tietokoneisiinsa, mitkä on sitten käännetty suomeksi, niin mun mielestä se on paljon siistiimpi juttu kuin sitten se, että mä nyt saisin siitä jonkun satkun ja olisin sitten jossakin ravintolassa ryypyllä vähän enemmän. Mutta en mä tiedä, onhan se, että raha tietenkin on tärkeä, mutta Suomessa on ollut tällainen sosiaaliturva, minkä varaa pystyy aika hyvin rakentamaan jopa elämäänsä. Et niin kuin, se on ollut turhankin antelias. Ja siihen nyt kai tulee vähän rajoituksia, mikä on ihan hyvä juttu. Että kyllä pitää olla sen verran niin kuin ymmärrystä itsessäänkin, että töitä pitää tehdä myös rahasta, ettei vaan siitä omasta henkilökohtaisesta ilosta. Ja sitähän mä nyt on tässä tehnyt vuodesta 2017. Mä oon ollut täällä Jokiosten kunnalla kouluilla tekemässä tätä duunia. Ja nyt mä oon sitten seuraavaksi tosiaan niin siirtymässä Jokiosten kunnalle. Tehdään nyt siitä sitten semmoinen pidempi kestoinen sopimus, että mullahan on ollut niin aina vuoden kerrallaan, mutta nyt kun ne halusi sen, että mulla olisi tavallaan se koulutus siinä, että koska mulla oli oppisopimus tuossa, niin siinä niin kesken kaiken se työpaikan vaihtaminen saattaa olla niin hankalaa. Mä en tiedä siitä sitten, mutta se on byrokratia. Nyt mulle tehdään sitten ihan oikea kestosopimus tonne ja musta tulee Jokiosten kunnan työntekijä. Työt pysyy samana tai ne laajenee. Mutta tota, no niin, tässä tosiaan kävi perinteiset, eli tota, laite kuumeni. Ilmeisesti mä oon ottanut ihan sopivat löylyt täällä. Mut joo, mulla jäi kesken toi, että mitä nyt sitten kun mä menen sinne töihin,
tai mä vaihdan sitä niin sanotusti sitä yksikköä siihen kunnan puolelle, niin mitä se tarkoittaa, että niin kun se tosiaan niin kun laajenee se mun työn kuva jonkun verran ja siihen tulee sitten lisää näitä pisteitä, jossa mä tulen sitten niin kun näitä mun tietoteknisiä palveluitani tarjoamaan. Mutta se on vielä vähän auki kuitenkin, tai se on kokonaan auki, että mitä se tarkoittaa käytännössä. Et mä en usko sitä, että mä olen se ihminen, joka kädestä pitää opettaa jotain asioita, jonkun Wordin käyttöä tai muuta vastaavaa, vaan kun mä olen nyt jo toiminut enemmänkin semmoisen järjestelmäarkkitehtinä täällä kouluilla, niin sehän olisi niin kuin melkoinen downgrade siinä kohtaa. Ja sitä mä en niin kuin varmaan pysty tekemään. Et se, että mä katson nämä kunnan verkon palvelut ja niiden asennukset ja tämmöiset näin, niin joo. Ja parannukset niihin sitten, niin kuin, että mä näen itseni enemmän siellä niin kuin teknisessä hallinnassa kuin missään tällaisessa niin kuin lähitukiihmisenä. Kyllähän mä sitäkin tietenkin teen siinä, missä sit kerkiän, mutta niin kuin, se ei tosiaankaan ole sit se mun primäärityötehtävä siellä. Sitten on myöskin, että nyt katsotaan sitä palkkaa sit todellakin uudelleen, että vaikka mä tuossa sanoin sitä, että se raha ei ole ollut niin kuin se päämäärä koskaan, mutta nyt on sit niin kuin jo ihan niin kuin periaatteisella tasolla, koska mulla ei ole periaatteita, mutta näissä asioissa on joskus vähän oltava, että eläminen maksaa. Ja jotain nyt täytyy tehdä, että niin kuin mähän on hyvin edullisesti tehnyt kouluille tätä hommaa. Ja mua on aina niin kuin pelottanut tai ärsyttänyt, en mä tiedä miksi mä sanon pelottanut, mutta oikeastaan joo. Just se, että niin kuin se, koska Janne on kouluilla, niin nyt on sitten jostain todella tärkeästä avusta pois, mikä tulisi oppilaille, niin kuin koulunkäyntiavustajat, sun muut tämmöiset. Se ei ole hyvä juttu, että mä oon niin kuin ollut samassa kirstussa kuin he, mistä heille maksetaan. Ja nyt jos mä pääsen tuonne kunnalle, niin se niin kuin tavallaan se paine nyt lähtee pois. Ja se raha, mitä minusta on maksettu, niin voidaan nyt ohjata sitten sinne, mihin se koulu sitä niin kuin tarvitsee sitten siellä käytännön puolella. Koska mähän on hyvin näkymätön aina ollut, että mä teen ne hommat, mä saan järjestelmät toimimaan ja näin poispäin. Ja niitä ei tarvitse niin kuin opettajien miettiä. Se on ollut aina mulla niin kuin se, että mä vaan saan ne järjestelmät toimimaan. Ja sitten kun tulee joku iso moka, niin se on oikeastaan kaikilla. Et koska mä hyvin pitkälle kloonaan ne systeemit, miten niin kuin opettajat toimii. Et jos jossakin sit tulee joku virhe, niin se sitten on se virhe olemassa potentiaalisesti kaikissa. Mut mulla on 2 kertaa tapahtunut sellainen juttu, että nämä mun systeemit on aiheuttanut sellaisen niin kuin melkoisen lockdownin siinä mielessä, että niin kuin verkkoselainta ei esimerkiksi pystynyt käyttämään hetkeä. Koska mä olin tehnyt sinne semmoisia rajoituksia, että niin kuin oppilaat ei pysty tekemään tiettyjä asioita sillä verkkoselaimella. Mutta se nyt sitten kuitenkin kääntyi itseään vastaan. Että näitä tämmöisiä asioita niin tulee joskus, mutta se on just se, että lähtökohtaisesti ja käytännössä niin ongelmia ei ole ja niitä on huomattavasti vähemmän kuin ennen Jannea. Se on niinku aika hyvä. Et kyllähän mä niistä koneista on tehnyt optimaalisia ja sitä tehdään koko ajan, parannetaan koko ajan, kuunnellaan sitä, että mitä tarvitaan, mitä halutaan ja miten halutaan, että asiat toimii. Niin mä yritän sitten sen mukaan niinku sitä rakentaa, sitä järjestelmää. Ja kun kuitenkin maailma koko ajan monimutkaistuu, se tarkoittaa silloin just sitä, että sit niitä tulee niitä virheitäkin paljon herkemmin kuin niitä kuuluisi tulla tavallaan. Et kun mä joudun säätämään jotain asioita vähän sillä tavalla, että me varmasti saadaan joku juttu toimimaan, niin se voi olla jostain toisesta päästäkin pois.
Et siinä sitten pitää niinku tasapainotella näiden järjestelmien ja sovellusten ja tota noin niin, kaiken kanssa. Että ei tämä niinku ihan vaan mene niin kuin haluaisi missään nimessä, vaan koko ajan on jotain jossain ja sitä varten mua tarvitaan. Jos opettajat joutuisi näitä asioita pähkäilemään ja miettimään niin kuin se oli ennen, niin se olisi katastrofi tänä päivänä, koska yksinkertaisesti ihminen on vain ihminen, eikä se pysty niin moneen, varsinkaan kun ajatellaan yläasteen opettajaa, niin siinä alkaa mennä jo aika hyvin rajojen ulkopuolella se homma. Että kyllä siellä niin kuin meidän kaltaisille ihmisille tai minun kaltaisille ihmisille on koululla enenemmissä määrin tarvetta, ja tämä pitäisi ymmärtää sitten myöskin niin kuin yhteiskunnallisella tasolla, että jokaisesta kunnasta pitäisi löytyä koulujen niin kuin IT-infraa pyörittävä ihminen. Tosiaan joo, mulla on se, mikä nyt on niin kuin henkilökohtaisella tasolla ensimmäinen juttu, niin on se palkankorjaus. Eli nyt sitä pitää nostaa, se pitää nostaa niin kuin ihan ammatin tasolle, vastaamaan myös sitä työtä, mitä mä teen. Se on seuraava jo se palkkaneuvottelu, että se pitää korjata ja laittaa kondikseen ja silti. Tämmöstä mulla on nyt, ei tässä sen kummempaa. Tää kun nytten tämä mun työtehtävä niin kun on tavallaan plakkarissa tai kouluun plakkarissa, mun ei tarvii enää siitä huolehtia, se ei ole enää tuolla takaraivossa, niin on vapautunut fiilis ja pystyy tekemään taas videoita. Sitten mä rupesin miettimään niitä vlogeja, että mä voisin palautua siihen vlogisysteemiinkin, miksei. Koska eihän sen elämän sinänsä tarvitse olla mitään glamouria, että vaikka se toistaisi itseään, se näyttää samankaltaiselta. Mitä sitten? Että aina päivässä on kuitenkin jotain erilaista, joku juttu on erilainen. Ja sit sielläkin voi olla vähän just silleen niinku semmoista, että mä saatan niinku vlogissa kertoa jonkun jutun tai puhua jostakin. Ja sit mä teen siitä aiheesta sitten niinku laajemman tämmösen pölinää videon. Et jotain tämmösiä niinku olisi tulossa, että koska mulla paljon pyörii juttuja päässä, niin mä voisin avata niitä justiin työmatkalla, kävelyillä ynnä muuta. Katsotaan nyt mihin tämä vie, mutta videot on tulossa takaisin. Ja 2024 tulee ole paljon iloisempi, hauskempi kuin pari edellistä vuotta. Et siitä mä nyt oon päättänyt, että tämä on semmoinen positiivinen vuosi. Täältä tähän.